Ja. Det var cool. No, meillä on siellä semmoinen positiivinen hyvä asenne joukkueen keskuudessa. Siellä on paljon reippaita nuoria urheilija-alkuja. Joo, no, on ihan tarpeeksi. Ihan alkaa jo inottaa. No siihen nähden, että se on pitkä, niin kuitenkin luottavainen. Totta kai se syö, mutta usko on kova, että tämä vielä käännetään. Päästään sinne voittojen tielle. Miksei? Karjala oli jo hyvä fiilis Vantaan pelissä ja toivon mukaan saadaan samanlainen, jos ei parempi, sen Tammisaareen. Viimeksi pelattiin niitä vastaan hyvä peli, vaikka hävittiin. Ne voi sortua siihen sanaan tähtisikelmä. Tää on varmaa tietoa ja se on toi mestari Manninen. Kyllä se Baabuskan pelmeeni vielä suuhun maistuu paremmalle, mutta ne eteen pelmeenit tulee kyllä kova vauhti perässä. Tammisaaren toivotaan kovaa ääntä ja samoin sitten loppuihin kotipeleihin täällä Poominnessa. Me tarvitaan myös kotiyleisön tukea.